kello tulee 7 ja taas yksi huonosti nukuttu yöteltassa on takana päin ja mä oon valmis ajamaan. Mä uskon, että nyt tuolla jo rupeaa pikkuhiljaa näkemään ilman valoja, niin tää reitti menee silleen, että mun pitää ensin kiivetä takas tonne vuoren päälle. Mä olin tuolla jo kerran, mä laskin tuohon pikkukylään. Mutta on semmonen terävä 1 kilometrin ja varmaan joku 14% mäki. Ja sit siitä on 25 kilometriä semmoseen Korin kylään, missä on viimeinen pullotäyttöpaikka. Ja sit siitä on 120 kilometriä erämaata ilman minkäänlaista mahdollisuutta täyttää pulloja. Saavun nyt Koriin. 23 kilometriä mittarissa. Ihan nohevasti tullut nyt. Vajaa 600 nousumetriä alla. Ja mitähän tää on, tunti 20 minuuttia tulee nyt täyteen. Ihan hyvä, nyt pitää niinku kiireen vilkkaan suoriutuu eteenpäin, että pääsen ennen pahinta poltetta pois täältä. Oli Korissa puolen tunnin tosi hyvä tauko. Ihan tuurilla, tuossa oli kahvila auki. Sain sieltä amerikaano ja pari leipää. Tietysti vähän latasi elektroniikkaa samalla. Mulla on nyt niin juomareppu niin täynnä kuin se voi olla vettä. Ja sit mulla on kaksi juomapulloa täynnä. Niillä pitäisi pärjätä 120 kilometriä. Kello on vähän jälkeen 9. Tässä on semmonen 3-4 tuntia aikaa ennen kuin rupee porottaa ihan täysillä. Mä pääsin vajaan 10 verran ajamaan asfalttia pitkin ja nyt tää on soralla sitten, mitähän tästä on, 7-8 kilometriä jollekin huipulle. Tää on semmonen, että tää reitti menee jollekin observatoriolle 2100 metriä jossain vaiheessa ja siis käytännössä niin kuin maksimit kiipeämistä, mitä tämmöiselle lyhyelle matkalle tulee. Ja tosiaan pullotäyttöpaikkoja ei enää ole. Eli nyt pitää vaan selvitä. Toistaiseksi ollut reissun ihan parasta soraa. Jos tää tämmöisenä jatkuu, niin mä luulen, että tää on ihan hyvä. Koska ja jos on tämmöisiä selkeitä yhtäjaksoisia nousuja, niin kyllä mä uskon, että mä nää taklaan. Mä vaan pelkään sitä. Se eilinen oli oikeastaan aika karmiva päivä siellä autiomaassa, niin sitä mä tässä on niinku hyvä, että olen saanut unen päästä kiikkumaan, miettinyt mitä nyt tänään tuleman pitää. Ohitin tossa äsken semmosen lähteen, mutta siinä oli laitettu valitettavasti lappu, että ei ole juomakelpoista. Se näytti ihan juomakelpoiselta. Se oli semmonen normaali hana, mitä täällä on. Oi vitsi, että olisi tehnyt mieli ottaa. Osuin jollekin paikalliselle pyöräkilpailulle. Numero 35 menee siellä. Tuossa kävi tavallaan onni ja epäonni samaan aikaan. Mä lähdin ajamaan noiden kuntoajajien mukana
mäkeä ylös varmaan niin kuin, no ainakin 100 nousumetriä niin kuin liikaa. Mun olisi pitänyt kääntyä tämmöiselle soratielle tuolta asfalttitieltä. Mutta sit siellä oli mutkassa jotain kannustajia, niin mä sain sieltä niiltä pullollisen vettä. Ja sit siinä oli joku Jannu, jolla oli katkennut S-Worksista ketjut, niin se sai multa ketjutyökalun, niin se sai pääs liikkeelle. Aika jännä yhteensattuma, tää oli ihan voittoon. Siis mä saisin yhden ylimääräisen vesipullon ja kello on 11. Tietää hyvää tän mun jatkon kannalta. Mä laitan nyt aurinkorasvan päälle. Tuolla suoraan edessä, tuolla kauimmaisen kukkulan päällä näkyy se observatorio, uskoakseni. Se tulee tämän päivän korkein kohta. Eli ei ole enää ihan hirveästi matkaa. Jokunen 100 metriä varmaan kiipeämistä. Jos tää tie jatkuu tämmöisellä, niin tää on ihan jees. Reilu pari kilometriä huipulle. Tässä on menty jotain tämmöistä 11-12 pinnan jyrkempää ramppia. Vielä jatkuu lovi. Oh yeah. Mä oon nyt ajanut sitä 37 kilometriä tänään. Ja tästä ei pitäisi olla enää pitkä matka Gorjaan, joka on semmonen jonkun kokoinen kaupunki. Mä miettii sieltä jotain syötävää ja juotavaa. Ja mä päätän sitten, että mitä mä teen loppupäivän illan osalta. Että pystyykö mä jatkamaan vielä jotenkin tolkullisesti. Koska sitten tulee heti suoraan perään tulee Tabernasin aavikko. Ja sit mä en oikein mä en viittis mennä sinne välttämättä yöksi, koska sit sieltä pitäisi aloittaa kokonaan sitten uusi ajopäivä. Ja sieltä on jonkunmoinen matka sitten taas seuraavaan pitää vielä pohtia. Mä päätinkin jatkaa vielä. Mä katsoin, että tästä on 25 kilometriä Tabernasin pikkukylään. Ja sitä ennen on joku 6 kilometrin vaativa, ilmeisesti hike bike, talutuspätkä. Siitä oli vaan semmonen lisämaininta, että reittikuvauksessa se on todella vaarallinen, että sitä ei pidä tehdä yöllä. Mutta kello on nyt vasta tulos 5. Ja mulla on siis ihan sikana aikaa. Aurinko laskee 9. Tätä ei pysty kyllä ajaa niin upottavaa hiekkaa. Kokeilen aina muutaman 10 metrin välein, mutta ei vaan onnistu. Pystyn ajaa nyt jonkun verran tämmöistä kävelyvauhtia tässä. Mä ymmärrän kyllä, miksi tää on luokiteltu hike-bikeiksi. Tossa oli semmoista ihan älyttömän kapeeta ränniä, missä on kummallakin puolella pudotukset ja kivet. Pirun tarkkanahan tässä saa tietysti olla. Mä varmaan talutan kyllä suureksi osaksi, mutta tää on kyllä ihan voittoa jokainen metri, mikä mä menen rullaamaan tässä. Mä tulin nyt Tabernasiin. Ihan hirveä reissu. Tuossa oli viimeiset joku 20 kilometriä, niin semmoista, mä ajoin semmoista hiekkalaatikkoa tai uimarantaa. Tai siltä se tuntui. Mä menin semmoisessa kanjonissa ja talutin ihan älyttömän kauan.
No nyt sitten mä tulin tänne ja täällä on kaikki tietysti kiinni. No tossa oli Kapakan ovi oli auki. Se on ilmeisesti sulkemassa, niin mä sain nostettua sieltä pari kaljaa ja 1,5 litraa vettä. Sain pestyä kädet ja jalat. Että näin. Ja nyt sitten kello on vähän yli 8, niin mä menen etsiä telttapaikan tosta. Mä tulin semmosen aika mielenkiintoisen hylätyn härkätaisteluareenan kautta. Niin mä ehkä saatan heittää teltan siihen takapuolelle. Aurinko laskee, mutta tuossa olisi pizzeria aukeamassa 4 minuutin päästä. Saisinko mä sieltä känkyn vielä ennen kuin mä etin se telttapaikan. Mä kävin Taperan siis nyt vielä syömässä espanjalaisen tulkinnan pizzasta. Oli tosi hyvää. Se oli semmonen leivosmainen se pohja. Kello oli 9. Eli mulla alkaa olla itse asiassa aika kova kiire telttapaikan metsästykseen. Ja mä lähdin jo kaupungista ulos. Mulla olisi toiveissa, että tästä ihan kohta löytyisi joku paikka.